Osa teistä haukotteli just nyt, koska te näette mun haukottelevan. Mutta minkä takia se oikeastaan tapahtuu? Minkä takia ihmiset ylipäätään haukottelee? Tutkitaan sitä! Eikö olisi hauska jatkuvitsi, että mä koko video ja haukottelen, kun mä narratoin tätä. No niin, aloitetaan. Eli siis, haukotteleminen on yleistä niin meillä ihmisillä kuin myös muilla maapallon eläimillä. Jokainen meistä tuntee sen ilmiön, ja erityisesti sitä ilmenee meidän ollessa väsyneitä tai tylsistyneitä. Useissa kulttuureissa se koetaan myös epäkohteliaana tapana, vaikka se on kuitenkin loppujen lopuksi todella inhimillinen reaktio, joten mä en ihan hiffaa, minkä takia se on saanut sellaisen leiman. Ja osittain sen vuoksi haukotellessa usein peitetään suu kädellä. Kyseessä on niin luonnollinen tapa, ettei sitä sen kummemmin ala miettimään, mutta tätä asiaa pohdiskellessa mä yllätyn siitä, että miten vähän loppujen lopuksi me tiedetään siitä, minkä takia ihmiset haukottelee. Me ei olla vielä tänä päivänäkään täysin 100-prosenttisen varmoja, miksi me haukotellaan. Mä olin ainakin ite aina luullut, että haukottelu liittyy hapen puutteeseen, jonka vuoksi me otetaan refleksinomaisesti syvään henkeä, ja se voi toki olla osa totuutta, mutta siitä ei olla varmoja. Erässä testissä ihmiset haukottelivat normaaliin tapaan happiteltassa, vaikka siellä ei taatusti pitäisi olla mitään ongelmaa hapen puutteesta. Ja lisäksi me tiedetään lapsen, joka on vielä äitinsä vatsassa, myös haukottelevan. Jotenkin etova näkyy musta. Mutta miksi se haukottelee? Kohdussa ei ole happea hengitettäväksi, joten syyn täytyy olla muualla. Erään teorian mukaan haukottelu onkin alkukantainen laumaeläinten viestintäkeino. Esimerkiksi joillakin eläimillä haukotteleminen saattaa liittyä vaikkapa kosintamenoihin, ja toinen esimerkki on vaikkapa koirien haukottelu, joka liittyy rauhoittavien signaalien lähettämiseen. Tällä viestitään vieraalle koiralle, että hei, mä oon täällä rauhan asialla, en tullut haastamaan riitaa, mä tuun leikkiin sun kanssa, mä oon kiva! Joten kenties haukotteleminen on jäänyt meille ihmisille jostain tuntemattomasta varhaisesta syystä? Monet eläinlajit haukottelevat esimerkiksi stressaavissa ryhmätilanteissa, joissa kaikkien lauman jäsenten on pysyttävä valppaana. Eli pyritäänkö me helpottaa stressin tunnetta haukottelemalla? Itse asiassa kun mä mietin tuota, niin se on tosi hyvä pointti, koska ainakin itse mä tiedostan, että jos mulla on vaikka joku todella jännittävä keikka tulossa, ja luonnollisesti mun mahassa kivistää ja mulla on hullut paineet siitä, niin silloin mä oon huomannut, että mä alan kieltämättä haukotella, vaikka mä en varmasti ole mitenkään väsynyt siinä tilanteessa. Ehkä mä koitankin sillä enemmän tai vähemmän tiedostamattani helpottaa sekä rauhoittaa mun oloani jännittävissä tilanteissa, kuten vaikka tässä videossa talentlavalla. Ja kuten aiemmin mä taisin myös mainita, meillä ihmisillä on tapana alkaa haukottelemaan silloin, kun me nähdään joku toisen haukottelevan. Eli se ikään kuin tarttuu. Tää haukottelun tarttuminen on kuitenkin sellainen väite, joka on kumottu jo useita kertoja, ja muistaakseni myytinmurtajatkin jossain jaksossa aikanaan käsitteli tätä asiaa, saaden tuloksen busted. Me kuitenkin tiedetään, että sitä haukottelemisen tarttumista tapahtuu meidän ympärillä, joten yksi selitys sille saattaa olla se, että me ihmiset ollaan empaattisia olentoja. Kun toinen haukottelee, me ikään kuin eläydytään sen toisen tilanteeseen haukottelemalla myös. Samahan koskee vaikkapa hymyilemistä. Nyt kun mä täällä vähän hymyilen sekä naureskelen, niin teitäkin alkaa herkemmin hymyilyttää sekä naurattamaan. Tai sitten sä oot vaan kyyninen ihmisläjä, joka tälläkin hetkellä siellä ruudun takana vaan murjottaa sekä facepalmaa. Vitsi toi jätkä on niin nolo! Shame on you. Ja onhan sekin teoria vielä olemassa, että samat välittäjäaineet, jotka säätelevät vaikkapa meidän mielialaa sekä tunteita, olisivat myös haukottelun takana. Eli kun serotoniini, dopamiini sekä glutamiinihappoyhdisteitä on paljon meidän aivoissa, haukotteleminen lisääntyy. Niin paljon kuin tähän asiaan liittyykin epämääräisyyksiä, kaikista loogisin ja mun käsittääkseni kaikista hyväksytyn selitys haukottelemiselle löytyy aivojen lämmön säätelemisestä. Silloin kun me haukotellaan, meidän sydämen syke kohoaa, jonka johdosta myös verenkierto lisääntyy, samalla viilentäen meidän biologisia prosessoreitamme. Leuan venyminen haukotellessa lisää meidän verenkiertoamme niskassa, kasvoissa sekä päässä. Haukotteleminen saa aikaan sen, että selkäydinneste ja veri kiertävät alaspäin aivoista. Ihmisten tiedetään haukottelevan enemmän kesäisin, jolloin on lämpimämpää, joten erityisesti silloin me pyritään viilentämään meidän aivojamme. Lisäksi aivot ovat iltaisin sekä mun käsittääkseni myös pitkään valveilla olemisen jälkeen kaikista lämpimimmillään, joten sen vuoksi yleensä silloin me haukotellaan.
aivot ylipäätään ovat hyvin herkkiä liialliselle lämpenemiselle, joten aina, kun ne käy ylikierroksilla, me taistellaan vastaan haukottelemalla. Mutta toisaalta mistäpä sitä tietää, jos tääkin väite jossain vaiheessa tullaan vielä kumoamaan, joka on totta kai hyvä juttu. Tiedettä täytyy päivittää, mutta tällä hetkellä tää aivojen lämmön säätely on se kaikista fiksuin selitys. Mutta kertokaahan te, mikä teistä vaikuttaa kaikista todennäköisimmältä syyltä siihen, miksi me haukotellaan, ja missä omituisessa tilanteessa sä oot itse huomannut ihtes alkaneesi haukottelemaan. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavissa videoissa. Nähdään siellä!